Ei mene kauaa, kun tämäkin koira ajaa jänistä kuule lujaa tuolla. Vai mitä, Tara? Ajaksä jänistä jo syksyllä? Ajakko. Löytyy hajua tuolta 200 metrin päästä. Niin katsotaan kuinka käy.
joulukuun toinen päivä ja Taran kanssa ollaan jänismettällä ja tänään tuolta yritetään saada jänis. Jänis ajoi ja Taran ensimmäinen jänis todennäköisesti kaatu. Jes. Jäi kuitenkin. Hyvä. Se teki paluuperän. Justiin pääsin tuota passiin, niin se tuli tietä pitkin mua kohden ja tiputin hanskat, niin se hyppäsi sitä mettä. Joo, mä näin, kun se ajo lähti, se tuli puutarhasta. Ja justi. Hyvä! No! Siinä on nyt sun oi ensimmäinen. Käy nyt pitää ottaa kuvia. No hyvä! Oi, tuli justihin oikein tuosta tuvan läpi tähän kaadolla. Iso romppi. Oh. Se tuli tuolta peltaan silleen, että mitä kiire. Se nousi välillä kahdelle jalalle. Tää on pöyttelemään. Siellä oli makuuksia siinä katajapuskana. Oh. Joo. Juon! Päivän toinen tilanne. Äsken saatiin Taralle ensimmäinen jänis ja nyt äsken lähellä oli toinenkin. Ammun rusakkua ja perähän ammun rusakkua kun juoksi ja karvoja lähti vaikka kuinka ja vissiin jalka poikki. Yritetään nyt se saada vielä tälle päin. Nyt tulee kaato.
Tänään saatiin Taran ensimmäinen rusakka ja nyt saatiin toinenkin. Siinäkö se on? Hyvä! Tää sua vitutti, kun mä otin sun kiinni välillä, mutta... Tuo etujalkakin poikki. Niin on. Se varmaan meni mun ampumisessa. Tämä on aivan tohojona, että mä ammun. Joo, se oli aivan siis jumalauta villin näköinen. Mä kuuntelin, että koitan... Haukku alkaisin saman tien, pum! Joo. Se tuli tuosta puskasta keskeltä jostakin. Joo. No ei se pitkää lenkkiä enää se tuolla tehdä, kun koira pääsi tuntumaan. Mennään katsomaan mun koiran kolmatta kaatua tänään ja tai mun koiran kolmatta jänistä tänään ja helvetin hyvä päivä on ollut. Tänään saatiin ensimmäinen jänis vartin ajosta, toinen jänis saatiin tai rusakka niin tunnin ajosta ja nyt kolmas tuli sitten 10-15 minuutin ajosta taas jo. Että tällä lailla. Siinä on sun kolmas kuule tältä päivältä. Meni 7-6 viimeinen pippo. Hyvä. Kummanko se tuli vielä sitten takaisin samahan? Joo. Se meni tuonne. Se tuli tuotama puska läpi ammuksi pysähtyi. Joo. Kappa mennyt hyvin. Jumalauta. Pitää tuolta ojan pohjalta kattella hylsyt. Joo. Hyvä on valmetti. Tuollisenkin koidan kiinni. Joo. Se oli todella paljon. Se tiesi just, missä se tuli tiellä siinä jännissä. No nyt oli hyvä, kun se kattoo vähän niinku jäniksiä. Pomppurusakot etsimässä ja sen aikana on ainakin rusakat liikkunut. Täällä on aivan niin kuin huolella. Helmikuun 14. päivä. Taralle ei ole saatu jänistä sitten joulukuun 3. päivän jälkeen. Ja ajoja on kyllä ollut, mutta ei ole sitten tuota passihin asti tullut.
näyttää tulevan pikkuhiljaa ja tosiaan huomiseksi luvattu lunta. Sen verran, että viimeistään viikonloppuna päästään sitten mettälle. Mettälle kunnolla tosiaan nyt on keskiviikko ja... Kyllä on aika hyvin on lunta tullut tännekin. Mettäs näkyy hyvin. Yhdet rusakan jäljet menee tuosta. Niissä on toki lunta päällä, mutta ne menee tuosta nuon tonne pellolle. Ja näyttää menevän tuollaisen mettäpuskaan. Niin katsotaan, että mitä koira tuumaa. Rusakat on vähän viime yönä liikkunut. Päästiin koiran yhdelle jäljelle. Ja näitä sitten katsotaan toisina vaihtoehtoja. Tästä menee mettään päin. Jäljet. Yes. Oh. Joo, 26. päivä, 2 päivää mettästystä jäniksen mettästystä jäljellä. 3, jos tämä päivä lasketaan. Ja tämä meni mun mielestä aivan nappihin. Yksin tulin mettälle ja siitä huolimatta koiralle sain rusakan ajoa. Ei siinä. Odotellaan koiraa kaadolle. Ja Vaalia rusakka, odotellaan koiraa kaadolle. Saiks sä semmosen niin? Saiks sä tämmösen? Saikko? Joo, hyvä tyttö. Semmosen kun sä sait. Kyllä hienosti tehty, kuule. Hienosti tehty. Taran ajohon tuli näin tänään äskeen rusakka ja yksin olin mettällä ja päästin koiran jäljen perään, niin menin itse passihin ja kauan tuo haukahteli jäljelle, yöjäljelle ja möi siinä sitten. Odottelin ja olin kyykys justiin tuossa passissa ja rusakka tulikin tietä pitkin. Mettä tuossa pientä polkua, mikä onkaan, niin pitkin. Nei siinä, mä ammuun sen rusakan siitä ja 3. panoksella vasta tipahti. Tipahti ja aika hyvä tuuri oli. Ja tää oli sitten mun ensimmäinen rusakka kautta jänis tälle kaudelle. Ja aivan ensimmäinen ampuma omalle koiralle. Nyt on Taralle ammuttu 4 rusakkaa tänä kautena. Ja Tara nyt täyttää 9 kuukautta, kun se sää nyt pian jo täytäkin. Joo. Ei tässä mitään. Käydään kotona viemässä rusakka pois. Ja mä haen toisen kameran, kun loppuu akku tuosta pääkamerasta. Ja katsoa, jos vielä saisi toisen liikkeelle. Ei mitään.